tuli äsken käyty semmoisessa Pikantti-nimisessä kaupassa. Ja tämä Pikantti sijaitsee siinä Carsonin siellä, ihan siellä Carsonin sisällä sijaitsee. Ja jos jotkin siellä, miltei varmaan kaikki muistatte yhden YouTube-videon, kun menin käymään siellä kotipizzalla, niin se Carson on just siinä vieressä ja se Pikantti on siellä, niin tuli käyty Pikantista ostettu tämmönen teho, vitaminoitu energiajuoma. Itse voisi tosiaan antaa arvosanaksi tälle ihan 5/5, että ei ollut mikään paha maku minusta, että ihan hyvä tuoli. Pikantissa tämä maksu. Hetkinen, se oli niin, onko se euro 90 senttiä maksoi, joo. Eli joo. Mä tulin tähän rautatieasemalle penkille istumaan vähäksi aikaa, kun ei minnannu. Kun yritin äsken avata tätä tölkkiä, niin kamera sitten alkoi heilua silleen ja näin. Niin siitä ei edellisestä kuvaamasta niin tosiaan ei tullut hyvää, että poistin sen ja nyt teen sitten paremman videon, ja mikä missä nyt taas ei kamera heilu ja näin niin. Sellaista. Eli tuttu paikka aika monelle kyllä tämä Mikkelin rautatieasema, kun on tullut välillä junia kuvailtua ja sen sellaista niin. Ja onpa tullut mainittua aiemminkin, mutta Hesburgeri on just tuossa, mihin zoomasin, niin. Ja tässä on myös samalla linja-autoasema, eli tämä Mikkelin matkakeskus on tässä ihan vieressä. Tuota tunnelia pitkin tuolta, niin sinne pääsee, jos haluaa oikeasta vaikka, jos haluaa nopeasti, suht niin ripeästi vaikka päästä tuonne Hesburgeriin, niin tota kauttahan pääsee esim. Hesburgeriin, että ei tarvi pitempään lenkkiä kiertää, että jos haluaa nopeampaa kulkuvaihtoehtoja Hesburgeriin käyttää, niin. Sellaista. No, eihän tässä nyt muuta, että jatketaanpa tässä lenkkeilyä taas ja tämän tehon juomista.